Minä ja Husang oltiin ystäviä 18 vuotta. من و هوشنگ 18 سال دوست بودیم. Ne teistä, jotka ette tienneet, Husang oli mainio keskustelija ja tarinankertoja myös suomen kielellä. برای اونهایی شما که نمیدانند هوشنگ خیلی داستانهاشو خوب با زبان فنلاندی هم میگفت. Me keskusteltiin Husangin kanssa usein tuntikausia erilaisista aiheista. Tämä laulu syntyi noin vuosi sitten yhden meidän keskustelun jälkeen. ما با هوشنگ خیلی حرفهای عمیق با هم میزدیم و تقریبا یه سال پیش این آهنگ از اون حرفها بیرون اومد. Mä en koskaan uskaltanut laulaa tätä laulua Husangille, koska mua ujostutti niin paljon. ujostutti چی میشه؟ خجالت کشیدم این آهنگو هیچ وقت به هوشنگ بخونم. Mutta nyt mä laulan sen laulun teille. ولی حالا برای شما میخونم. Mielettömät puut, pienen pienine oksineen, miten voivat kantaa niin paljon elämää? Ihmeelliset aivot, pienen pienine ryppyineen, niin monta maailmaa voivat virittää. Kerro uudestaan, kuinka aavikolle lähdit ajamaan. Ja kesken matkan alle tähti taivaan, auton katolle jäit nukkumaan. Ja kaikki tähdet taivaan sun suuntaan ajentuu. Tahdoit jäädä syömään valon hedelmää. Ja kun aamu valkeni, lähdit taas ajamaan. Sillä toisessa kaupungissa joku vangittu odottaa. Teit kaikkesi ja vielä enemmän, silti ihmisten näit katoavan hämärään. Yhäkin öisin heräät ja sua ketuttaa, miksi kaikki rikkaat köyhillä ratsastaa? Mielettömät puut, pienen pienine oksineen, miten voivat kantaa niin paljon elämää? Ihmeelliset aivot, pienen pienine ryppyineen.